tervetuloa tännekin päivätilaisuuteen ja pyydetään vaikka siunasta tänne. Ja kiitos rakas taivaan Isä Herra tästäkin päivähetkestä Herra. Ja koskettele Herra tuon sanan kautta, mitä Juhalle annat Herra. Ja siunaa niitä, jotka eivät ole päässeet tänne ja siunaa niitä sairaata ja parana Herra. Se on Jeesuksen nimessä. Ja siunaa Herra tätä Nurmesta Herra, että täältäkin rupeisivat nämä uskon veljet ja sisaret Herra palvomaan Herra sinua eikä ihmistä. Se on Jeesuksen nimessä. Aamen. Ja tervetuloa Juha ja Niko ja Everikki. Kiitos. Kiitos sama. Se otetaan sitten se alkulaulu, mitä nämä veljet. Aamen. Jumala hyvä. Mä saan henkeen, kun Jeesus, Juha näyttää meille mallia, että hän nousi ylös, niin minä nyt ajattelin, minä pyydän tämän laulun aikana. Kaikki, jotka kykenevät seisomaan tämän laulun aikana. Nimittäin se on Jumalan kunnioitusta. Se on Jumalan kunnioitusta, koska me emme voi ymmärtää, kuinka suuri hän on. Me todella tarvitaan. Sitä voi yrittää, mutta aika nopeeta tipahtaa. Yeah.
joulun aikana mulla semmoinen ajatus, en tiedä onko se toteutettavissa, mutta haluaisin kuitenkin sanoa, että jokainen meistä tulisi sanomaan yhden asian ja todistaa tämän sanan totuuden. Mitä Jumala on tehnyt? Yksi sana. Yksi sana tai kaksi sanaa. Mitä hän on tehnyt sinun? Että ne vaan aina jää näin tämmöisiksi lauluiksi. Kyllä Jumala hyväksyy nämä laulut. Tämähän oli ihan kiitos, ylistys, mitä palvonta, mikä laulu tämä nyt olikaan. Niin minä voisin aloittaa tässä näin, niin näkisit, että ei se ole niin vaikeeta löytää yksi asia ja tulla sanomaan tähän näin ja se menee Australian asti. Ei tarvitse englanniksi sanoa, mutta jos haluat sanoa englanniksi, niin sano se englanniksi tai espanjaksi. Mä haluan olla pyhälle hengelle uskollinen, niin minä sain tämmöisen sydämelle. Ja toisena tulee tässä sitten tämä mies sanomaan yhden asian, joka todistaa, että Jumala on hyvä. Ja minulle tuli heti tuo minun ihka uusi hieno autoni, että Jumala antoi minulle tuollaisen auton, joka on pyörinyt jo 2 vuotta, eikä maksanut paljon. Minä kiitän Jumalaa siitä, hänen hyvyydestään, että hän antoi minulle auton. Niin. Amen. Aamen. Kyllä nyt yhden asian tiedät ainakin. Kyllä mä tiedän. Ja mä kiitän Jumalaa, että hän on antanut minulle elämä. Aamen. Se on siinä. Wow. Yksinkertaisesti. Seuraava rohkee sieltä niin. Nyt me todistetaan se, mitä me laulettiin kanssa. En mä näitä suunnittele kotona. Mitä järkeä? Minä kiitän Jumalaa kaikista huolenpidosta ja pelastuksesta. Hän on ihmeellinen. Kun me sieltä ymmärtäisimme, että me saadaan kaikki ilmaiseksi. Wow. No. Tällä tavalla jokainen pääsee sanomaan. No niin. Minä olen kiitollinen Jumalalle, että saa vielä elää. Selvisin tulipalosta. Hengissä. Mm-hmm. Kun oli 2 minuuttia kuolemaa. No niin. Kiitos. Kiitos Jumalalle. Kiitos Jumalalle. Siinä onkin kiitos aihe. Kiitos Jumalalle puolisosta. Ja mä mielelläni aina sanonkin, että mikä parasta minun puolisossani, hän on auttava. Ja hän auttaa myös muita ihmisiä. Niin. Ja ihan vilpittömästi. Joo. Unelma, Anelma, mitä siellä onkaan? Herra on parantanut rintasyövästä ja muistakin syövistä, että kiitos Herralle. Joo. Näin. Ajattelkaa, mitä todistuksia saadaan Australiasta. Kiitos Jeesukselle terveydestä ja kiitos Jeesukselle tästä ihanasta sirukoirasta, joka on taivaalla ja annettu moniin ihaniin asioihin ja tämmöinen ihana evankelista koira, minkä kanssa liikutaan sitten eri puolilla, vetää ihmisiä Jumalan valta. Joo, lähtekää kaksittain. Onpa hieno. Viljo, tulehan todistamaan. Oletko sanonut? No niin, montako jo Pyhä Henki sinulle antaa. Siis todistamaan, mistä Jumala on hyvä. Joo. No, joo. Ne on myöhemmin ne toiset sitten. Halleluja. Joo, sitten Raamatusta otetaan. Nyt se pitää tulla näin vaan. Niin. Jumalan hyvyydestä. No, Jumala on ollut hyvä ja armollinen ja pitkämielinen ja mutta konkreettisesti. Uskollinen ja laupias on parannellut sairauksistakin monista. Ja, hyvä. Niin. Jotta kunnia ja ylistys ja kiitos siitä Jumalalle. Niin. Joko niin? Kyllä. Niin, tuon haluat tuolla taivaassakin kuulla, että oletteko te huomanneet minun hyvyyttäni? Olen.
Avoiko Leena tulla sinne? Vai kävitkö jo? Joo, tarkoittaa kaikkia. Kaikki tarkoittaa, mutta ei ole, niin, ei ole ihan pakko. Koska vapauteen, niin kuin tiedät. Mm. Jotakin. Niin. No mä oon kiitollinen Jumalalle mun perheestä, ihanista lapsista ja ihan siitä jokapäiväisestä johdatuksesta, missä saa haella. Tänään kiitän tästä päivästä. Sai tähän päivään herätä. Vaimostani, perheestäni, pelastuksesta ja siitä uudesta mahdollisuudesta, että on saanut alkaa jälleen palvelemaan Herraa 2017. Vau. Wow. No siinähän oli jo. Joo. Haluatko? Joo. Minä kiitän Jumalaa siitä, että olen saanut anteeksi kaikki syntini. Olen antanut perheen, terveet lapset. Olen varjellut elämässäni vaaroista ja johdattanut asioissa. Ja kiitän tästä päivästä, koska tämä päivä ei ole meidän päivä, vaan tämä on Jumalan suoma armon päivä meille. Niin kiitos siitä. Kiitos. Minulle jää tuossa äsken sanomatta. Ei mä ole antanut minulle semmoisen rauhan ja levon ja ilon. Ja tämä on kaikkein yksi niin kuin tärkeä asia minulle. Saa omistaa Jumalan rauhan sisässä maailmassa ja sillä kertaa. On jopa hienoja vastauksia. On se oma vastaukseni aika materiaalisesti, mutta se oli lähempänä sydäntä justilla. Syntien, on saanut kaikki syntieni anteeksi, tuli hienoja. Mä ajattelin, voi, mulla oli tuo auto. Halleluja! Mä tarvin auton. Ja sinä olet syyllinen osittain siihen, että minulla on se. Aina syyllinen. Aika syyllinen. Joo. Ja niin edullisesti, että hinta tippui puolella vielä. Aivan käsittämätöntä. Mutta Jumalalle on kaikki mahdollista. Joo, mutta näin se pyhä henki voi yllättää. Ei ole mitään shapluunaa, että täällä menee taas se, niin kuin Juha sanoi eilenkin vai toissa päivänä, se korintolais 14, ensimmäinen korintolais 14.26, että jos saat sydämelle jotain, tule jakamaan, koska siitä se lähtee, koska siitä se vaan lähtee. Jotain tässä oli takana, että uskaltaa tulla tänne ja sitten siitä. Joo. Niin mä taisin sanoa jonkun virren numeron siellä, mutta se taisi nyt vaihtuakin tässä, kun tuli tällä tavalla. Näin se Jumala vaan pyörittelee näitä. Se on kyllä virsi ja se on niin paljon kuin saattaa löytyä sinisestäkin. Mä en ole varma. Kiitos sulle Jumalani. Se saattaa olla siellä sinisessäkin. Niin silloin ei tarvitse puhelimessa etsiä. Se numero on se siellä, 264. Ja virsikirjassa 341. 264. 89. Aijaa, se on väärin, joo. 89. Se on siinä keltaisessa 264, joo. 89 muuten lukee ihan heikosti tuolla, joo. Kiitos sulle Jumalani. Ja nyt laitetaan ihan tämmönen, joka on tehnyt kiitos vireksi. Oh.
Herra, mun käteni heikot. Täällä puhutaan palvelemisesta. Syyskuulle 28, en minä usko tuossa sen syvällisempää, jolle joku on just silloin syntynyt, niin se on juuri sinulle. Ei, kyllä tämä on varmaan kaikille. Matteuksen evankeliumin 24. luvussa Jeesus käyttää vertausta opettaakseen meitä valmistautumaan hänen paluunsa.
Siitä puhutaan muuten nykyaika vähän. Me tiedämme sen, mutta miksi se Wilkerson tai joku toinen sanoi, että niin vähän puhutaan enää hänen paluustaan. Mm. Monet uskovatkaan ei halua, että hän tulisi 10 vuoden päästä edes. Mm. Minä olen sen kuullut, kun mä sanon, että Jeesus voi tulla 5 vuoden päästä. Se on, ei, että ainakin 20 vuoden päästä, mutta mä tiedän miksi. Mm. Hänellä oli sitä mammonaa ja hän halusi sitä käyttää vielä täällä maan päällä. Sen tähden olkaa tekin valmiit, sillä sinä hetkenä, jona ette luule, ihmisen poika tulee. Kuka siis on se uskollinen ja ymmärtäväinen palvelija? Mitä me äsken laulettiin? Vau, sitten palvelenai. Näin Jumala voi toimia. Jonka hänen herransa on asettanut pitämään huolta palvelusväestä. Vielä kerran. Kuka siis on se uskollinen ja ymmärtäväinen palvelija, jonka hänen herransa on asettanut pitämään huolta palvelusväestään, antamaan heille ruokaa ajallansa, autua se palvelija, sitten tulee piste. Totisesti minä sanon teille, hän asettaa hänet, valtava lupaus, kaiken omaisuutensa hoitajaksi. Miettikääpä tätä. Onkohan tässä painovirhe? Kaiken omaisuutensa haltijaksi. Mutta jos paha palvelija sanoo sydämessään, minun herrani viipyy, ja rupeaa lyömään kansapalvelijoitaan ja syö ja juo juopuneiden kanssa, niin sen palvelijan herra tulee päivänä, jota hän ei odota, ja hakkaa hänet kappaleiksi ja määrää hänelle saman osan kuin ulkokullatuille. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Matteus 24:44-51. Voit tarkistaa tuon Raamatusta, mutta kyllä tuo kuulosti tutulta, että tämä on Jumalan sana. Sitten Wilkerson avaa tätä tekstiä. Kun Jeesus puhuu tässä palvelijoista, hän tarkoittaa uskovia. Yhtä palvelijaa kuvaillaan uskolliseksi ja toista pahaksi. Mikä tekee toisesta pahan Jumalan silmissä? Jeesuksen mukaan jokin, mitä hän sanoo sydämessään. Se on jakeessa 48. Tämä palvelija ei lausu ajatustaan ääneen tai saarnaa sitä, mutta hän vaalii mielessään tätä demonista valhetta. Mestarin tulo viipyy. Huomaa, että hän ei sano, mestari ei tule, vaan hänen tulonsa viipyy. Toisin sanoen, Jeesus ei palaa tämän sukupolven aikana. Tämä paha palvelija on selvästi tyyppiesimerkki uskovasta, joka on ehkä jopa hengellisessä työssä, niin kuin minäkin. Hänen on käsketty valvoa ja olla valmiina, sillä sinä hetkenä, jona ette luule, ihmisen poika tulee. Jae 44. Silti hän rauhoittelee omaa tuntoaan hyväksymällä sielun vihollisen valheen. Tällaisen ajattelun hedelmä on, että ettei palvelija näe tarvetta elää oikein. Hän elää kahdessa maailmassa, antautuen pahaan elämään, siinä uskossa, että hän säästyy vanhurskaalta tuomiolta. Kumpa jokainen palvelija pysyisi uskollisena mestarillemme, valvoen ja ollen valmiina. Isän sylissä. Isän sydän. Joo. Sellaisesta kirjasta pitää aina lähde sanoa. Näin olen ymmärtänyt. Ei kenellekään jää väärään. Onpas Everikki kirjoittanut hienon puheen. Kun ei minusta siihen ole. Mutta Jumala voi puhua kenen kautta tahansa, koska Bileamin aasikin puhui ja varoitti.
Se on hyvä esimerkki, että et aliarvioi itseäsi. Joo, otetaan tämmöinen tuttu laulu. Täällä nyt saitte kaikki todistaa tämmöinen nyt tämmöiseksi ja toivotaan sitten Juhalaan sitten aivan jotain muuta sitten, semmoisen dynamiittia. On armo suuri ihmeinen. Että ei varitinkin sukat pyörii jalassa. Koska armostahan me olemme pelastetut. Emme omien hyvien tekojemme vuoksi. Yksi, 9, 3. Ehkä maailman eniten lauletuin laulu. Ensimmäisen kerran mä tajusin, mitä mä laulun. Se on vasta alkusoitto. Nyt saatte tulla jakamaan. Rauhaa minunkin puolesta. Rauhaa. Olemmeko samassa hengessä? Uskon. Arvaa, miten tämä alkaa. En tiedä. Tämä alkaa näin, että katso rakkaani. Oletko valmis? Joo. Oi, miten ihan. Tämä on aika vakava sana. Tämä on 11.6. olen kirjoittanut. Ja aamulla lukasin, että ei minulla ole mitään käsitystä, että mitä minä tulen lukemaan, kun en muistanut enää. Niin mutta koetelkaa tämä, onko tämä Herrasta. Katso rakkaani, oletko valmis, jos tänään on lähtösi päivä? Oletko valmistanut vaatteesi, puhdistanut pukusi? Onko se hohtavan valkoinen, vailla tahraa ja ryppyä? Katso, minä kutsun kansani puhdistumaan, hylkäämään pois kaiken, joka ei kestä minun edessäni. Oletko kiinni synnissä, josta et halua luopua? Rakastatko tätä maailmaa enemmän kuin minua? Mikään ei saa tulla lapseni meidän väliimme, ei mikään. Tutki sydäntäsi, mieti, mihin käytät aikasi. Aikaa käy vähin ja minun omani käyttävät aikansa maailman murheisiin ja iloihin. Ja niistä iloista on tuleva suuri murhe lapsilleni, elleivät he tee parannusta
ja tule eteeni rukoillen armahdusta kaikista synneistä. Minun armoni vielä riittää, mutta minä en armahda, jos ei lapseni sydämestään tee täyttä totuutta elämässään. Minä olen kiivas Jumala ja minä vihan syntiä. Minä rakastan jokaista ihmistä ja tahdon jokaisen pelastaa. Mutta synti ei ole perivä iankaikkista iloa ja autuutta. Jos lapseni elät synnin teillä, nyt on aika tehdä viimeistään parannus. Nöyry minun ristini juureen, niin sinä saat armon. Äläkä enää syntiä tee, ettei sinulle jotain pahempaa tapahtuisi. Minä itken lasteni tähden, sillä ei ole monta jäljellä, jotka tahtovat elää totuudessa ja pyhyydessä. Lapseni täyttävät elämänsä kaikella maallisella. Ei heillä ole aikaa minulle. Minä kaipaan saada viettää aikaa kanssasi, lapseni. Minä tahdon sinua auttaa ja johdattaa ihmeellisesti. Minä tahdon täyttää sydämesi rakkaudella, ilolla ja rauhalla. Mutta minä en voi, sillä minun lapseni eivät kuule minua, eivätkä tahdo seurata minua. Muut asiat ovat vieneet heidän aikansa ja rakkautensa. Minut he ovat hyljänneet. Minut, joka rakastan heitä enemmän kuin kukaan muu voi koskaan rakastaa. Ja minä itken. Te piskuinen lauma, jotka vielä olette lähelläni, jotka etsitte minua ja minun tahtoani päivittäin, jotka haluatte elää minulle, ette itsellenne. Teidät minä vien kotiin kerran. Te saatte nähdä suuria ihmeitä. Minä vien teidät voitosta voittoon ja siunaan teidän työnne. Tänä päivänä, lapseni, tutki sydämesi, kumpaan joukkoon sinä kuulut, tyhmiin vai viisaisiin neitsyihin. Aika on lähellä, ylkä tulee pian. Oletko valmis, lapseni? Aamen. Joo. Kuka haluaa tulla tuon jälkeen sitten jakamaan jotakin? Jos ei kukaan halua, niin otetaan sitten yksi laulu. Ei kyllä oikein laulata tuonkaan jälkeen, vaikka se oli ihan Jumalan sana, se oli ihan, se oli totuutta. Mä en tiedä, pystyis mä menemään tuon. Kun tuntuu, että oma suusta tulevat sanat on niin... Tehdäänpä sitten sillä lailla, että... Älä mene sinne. Ei. Vaan tule tänne. Joo. Tänne. Kaikki me siunaamme sinua. Joo, kiitoksia. Nouskaanpa ylös ja siunataan Everin kielosta. Koin sellaisen omakkaasti tuossa vähän aikaa sitten ja me saamme jatkuvasti, tulkaa ihan pois sieltä, mitä tässä on lähemmäs ei Everin kielellä, niin tietää, miten kuulostaa välillä. Täällä me saamme jatkuvasti tältä veljeltä vilpitöntä palvelemista. Hän on kulkenut täällä koko ajan sen aikaa, kun minä olen ollut, ja paljon enemmän kuin minä olen ollut täällä. Hän on ollut täällä aikaisemmin kuin minä. Ja hän on uhrannut itseänsä. Kukaan ei ymmärrä, joka ei käy samaa polkua kuin hän, kuinka yksinäistä se välillä on, kuinka paljon se vaatii kuulemista itselle, kuinka paljon hän joutuu kestämään, mutta hän palvelee. Hän antaa itsestänsä, vaikka välillä ei jaksaisi. Antaa itsestänsä, vaikka välillä liha sanoo, että lopeta. Vaikka välillä tuntuu, että on ihan turhaa, täysin hyödytöntä, kuuroille korville. Puhun, sanon, todistan, laulan, kun en näe sitä hedelmää, minkä haluaisin nähdä.
Everi tarvitsee meidän tukea, siunausta Jumalalta, vahvistusta tänäkin päivänä. Hän voi ulkoisesti olla vahva, näyttäytyä meidän keskellämme, että kaikki on hyvin. Ja Jumala yksin näkee kaiken hänen sydämessään. Siksi mä uskon, että nyt on hyvä hetki laskea kädet veljen päälle ja siunata ja rukoilla Jumalalta hänelle siunausta. Isä, kaikki valtias pyhä Jumala, olemme tänään sinun pyhien kasvojesi edessä tässä rakkaan poikasi Jeesuksen nimessä. Ja tänään me haluamme tässä seurakuntaruumiin osana, joka olemme täällä Jumalan seurakuntana koolla. Ja sinun nimessäsi siunata rakastaa veljäämme Everikkiä, Erik Bäckströmiä. Siunata sen tähden häntä, että hän on osa Kristuksen ruumiista. Sinä tiedät hänen paikkansa siinä jäsenyydessä, minkä sinä olet hänet valinnut ja asettanut. Ja Herra, vain sinä näet Everikin sydämen. Vain sinä näet, minkälainen hänen sydämensä tila tänä päivänä on. Mitä hän kaipaa elämässänsä kaikista eniten. Ja Isä, me haluamme tässä yhtyä seurakuntana rukoilemaan sitä siunausta Everikin elämään, mitä sinä yksistään voit antaa hänelle. Mitä yksistään kaikkivaltias Jumala voi antaa ihmiselle, joka on nöyrtynyt palvelemaan kaikkivaltiasta taivaan ja maan Herraa. Vähäinen on sinun voimasi, rakas poikani, mutta minä teen sinut paljon vartijaksi. Katso, minä laajennan sinun teltavarnojasi. Minä johdatan sinua uusille poluille, joita sinä et ole ennen kulkenut. Älä katso taaksepäin sitä, mitä sinne taakse jää. Älä välitä siitä, mitä sinä joudut jättämään taaksesi. Katso, aika on pian. Se lähestyy koko ajan. Ja minä vien sinua sinne, minne minä sinua tahdon viedä. Koska sinä olet nöyrtynyt siihen, että minä olen saanut vyöttää sinua. Minä olen saanut sinua ottaa haltuuni ja kuljettaa sinua elopelloilla sinne aina, minne minä olen tahtonut. Älä ylpisty mistään, mitä minä teen sinun kauttasi. Muista pysyä nöyränä. Muista pysyä alttiuden ja kengät jalassasi ja herkällä sydämellä kuule, koska minä kyllä käytän sinua ja kaikki ovat nähneet, kaikki ovat tulleet tietämään, että sinä olet minun käytössäni, eikä sinun tarvitse sitä itse kertoa. Muista tästä edes se, että minä vastaan teoistani, minä vastaan työstäni, minä vastaan kutsustani ja sinä saat vain mennä ja olla minun käteni jatkeena. Katso, minä teen sen, minkä olen luvannut. Minä teen sen, ja se tapahtuu pian. Isä, kiitos, että sinä puhut, ja kiitos, että sinä siunaat. Kiitos, Herra, että sinä johdatat, ja kiitos, Herra, että me saamme tänäänkin luottaa siihen, että sinun johdatuksesi on Everikin elämässä kaikkein parasta. Ja kiitos, Herra, että me saadaan luovuttaa veljemme sinun johdatukseesi, sinun käsisi tästäkin päivästä eteenpäin. Me haluamme toivottaa hänen elämänsä kaikkia parasta menestystä, että hänen työnsä saisi tuottaa vielä enemmän hedelmää kuin se on tähän mennessä tuottanut. Isä, Jeesuksen nimessä menen anomme, ja jos joku kokee, niin rukoili ihan rohkeasti tässä vielä. Halleluja, kiitos Jeesus. Mutta luotan Herran siunaus sitten veljille yhdessä. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Vain yksin Jeesus. Saan kaiken häntää.
Kiitos Jumalalle sanomasta, minkä sisar välitti meille. Ja se on kaikista paras sanoma, saarna tälle päivälle. Mm. Että toivon mukaan kuuntelimme tarkkaan ja otimme sen sydämeemme, koska se oli taivaasta tullut. Amen. Jotain Jumalan armosta yritän teille tässä vielä puhua ja sitten minä äkkiä lähden kotiin. Yritän muutama viikon pitää vähän lepoa, mutta nytkin tosiaan sairaana tulin tänne
antibioottikuuri oli ja se on, tai se on päällä ja voimat ovat heikot. Mutta raahuudun tänne kuitenkin. Uskollisesti. Näinkin voidaan sanoa. Ei koskaan oikein uskalla jättää tulematta, on niin peljättävä Jumala minulla, että en tiedä, jos ei se tykkäisi, jos minä jää vain kotia lorvimaan, vaikka nyt vähän sairas onkin. Pääkainalossa olen sitten mennytkin Suomessa ja ulkomaillekin asti. Mutta Herra on aina ollut hyvä ja aina antanut sitten voiman ja terveyden palvella kaikesta huolimatta. Joo, täällä meillä on ollut nyt rukousta ja kaikkea, niin minäpä ajattelen tästä nyt kertoa tämän, mitä sydämelleni saanut jotain. Ja tämän päivän otsikko voisi olla vaikka sellainen, että ihaninta ihmisessä on hänen laupeutensa. Se on sananlaskuissa tämä kohta. Mutta sen verran kertauksena perjantaista, että me olimme Viljantuvalla perjantaina koolla ja siellä puhuin tällaisella otsikolla kuin Petätkö itseäsi. Ja se Petätkö itseäsi pohjautui hyvin pitkälti Jaakobin kirjan 1. luvun 22 jakeeseen, jossa sanotaan, että olkaa sanan tekijöitä eikä vain sen kuulijoita pettään itsenne. Ja siellä myöskin toin esille, että Raamatussa on tämmöinen sana tai sanonta kuin kolme sanaa, jotka häntä rakastavat useassa kohdassa. Ja kuinka Raamattu kertoo meille Jeesuksen omina sanoina, että mistä me tiedämme, että me rakastamme Jumalaa ja Jeesusta. Jeesus sanoo Johannes 14.15, jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. Valtavan yksinkertaista on tämä Jumalan sana meille annettu ja evankeliumin ilosanoma, jota voimme myös levittää muualle päin. Kaikista tärkein käskyhän on Jeesuksen ja antamana meille ja myöskin siellä vanhan liiton puolella se oli jo. Niin rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikista sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta voimastasi ja kaikesta mielestäsi. Ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Tuossa kaikki laki ja profeetat täyttyvät ja se on aika yksinkertainen sääntö ja meille annettu, että me vain rakastamalla koko elämällämme Jumalaa ja lähimmäistämme, niin me täytämme kaiken lain. Kaikki käsky. Koska jos sinä ajattelet ja lähdet laskeskelemaan niitä kaikkia 10 käskyä ja näin poispäin ja muita kaikkia, jos sinä osaat 613 käskyä vanhasta liitosta tai 1050 käskyä uudesta liitosta, niin vaikka mitä laitat siihen näin ja vaatimukseksi niissä käskyissä, niin ne kaikki täyttyy siinä, että kun me rakastamme joko Jumalaa tai sitten lähimmäistämme. Parhaimmillaan molempia yhtä aikaa. Niin ne täyttyvät. Se on helppoa. Valtavan helppoa tämä uskon elämä, eikö totta? Ja sittenkin me epäonnistumme siinä jatkuvasti. Mutta ilman rakkautta me emme ole mitään. Ilman Jumalan rakkautta me emme kuin helisevä kulkunen ja kilisevä kulkunen ja mikä se oli? Joku vaski se oli. Niin. Humiseva, helisevä, symboli. Aha, nyt tulee jo kaikenlaista. Kyllä se avioliittoon, kun me menimme, niin silloin sitä aina toitotettiin. Eiks vaan? Ja täällähän se on 1 Korinto 13. Mä luetaanpa sen nyt tähän, kun se nyt ihan mennyt nappiin kenelläkään. Varsinkaan minulla. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelin kielillä, mutta minulla ei olisi rakkautta, olisin minä vain helisevä vaski. Tai kilisevä kulkunen. Niin, jos ei ole rakkautta, mutta pölpöttelisi valtavasti kielillä ja kaikkia osaisi tällaisia, niin ei mitään hyötyä siitä. Vaikka minulla olisi profetoimisen lahja ja minä tietäisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon ja vaikka minulla olisi kaikki usko, niin että voisin vuoria siirtää, mutta minulla ei olisi rakkautta, en minä mitään olisi.
joka näin voimallisia armolahjoja saisi käyttää ja olisi suuri Jumalan palvelijana, niin ei mitään hyötyä, jos se olisi rakkautta. Ja vaikka minä jakelisin kaiken omaisuuteni köyhän ravinnoksi ja vaikka antaisin ruumiini poltettavaksi, mutta minulla ei olisi rakkautta, ei se minua mitään hyödyttäisi. Eli hyvin yksinkertaista on tämänkin evankeliumi, tämänkin uskovan oppi. Turha on kaikki muu, paitsi rakkaus. Jeesuksessa Kristuksessa ei auta ympärileikkaus eikä ympärileikkaamattomuus, vaan rakkauden kautta vaikuttava usko. Eli kaikki muotomenot ja kaikenlaiset touhuamiset ovat ihan turhia, jos sen motiivina ei ole Jumalan antama rakkaus meidän sydämessämme. Ja silloin me kyllä huomaamme, kun me tällaisessa kuvastimessa katsomme itseämme siitä Jumalan sanasta, me katsomme, että minkälaista minun sydämeni tila onkaan, niin me kaikki olemme niin alimittaisia tässä asiassa. Uskovat varmaan kaikista eniten kokevat sitä, että minulla ei ole rakkautta. Ja rukoilevat ja pyytävät sitä, että anna minulle rakkautta Jumala. Että minä voisin rakastaa lähimmäisiä sinun antamallasi rakkaudella. Ja se on varmaan ihan tehty juuri näin. Ajattelin, jos me olisimme koko ajan täynnä rakkautta. Että se olisi meissä niin kuin, sanotaanko, kaiken aikaa läsnä. Aamulla kun herät, on aivan valtavasti Jumalan rakkautta täynnä, että pusi vaan kuule aamulla puolisolle ja lapsille ja kaikille. Ja kaikki on niin hienosti, hallelujaa. Koko päivää vaan rakastaisit kaikkia ihmisiä, syleilisit ja halailisit ja auttaisit ja tekisit hyvää. Ja ei ole yhtään kertaa olisi mutrussa suu koko päivänä ja mikään ei vaikuttaisi sinun rakkauteesi, mikä sinulla on annettu. Että vaikka talo palaisi tai vaikka auto varastettaisi tai vaikka laiva uppoaisi, jos olet matkalla Ruotsiin tai näin poispäin. Ei mitään muuta kuin halleluja, niin kuin Viljokin tuolla todisti tuolla Viljon tuvalla, että niin kuin Niilo Ylivainio sanoi, että jos lentokonekin putoisi ja menisi alas, niin minä menisin ylös. Ja täynnä rakkautta vaan kuule siinä kuplassa vääntelisi menemään tuolla noin. Niin. Mielenkiintoista, eikö olisi? Maailma muuttuisi. Kyllä, muuten muuttuisi. Kyllä, maailma muuten muuttuisi. Se olisi sellainen. Ennen vanhaan sanottiin niin kuin meitä uskovaisia, että no ne on niitä onnellisia. Oletko kuullut tämmöisestä? Etkö? No se on niin vanha juttu varmaan sitten, mutta niin ennen sanottiin, onko kukaan kuullut? Eikö? Teette sitten kuullut, mitä maailman ihmiset on sanonut joskus aikoinaan. Joo. Ne on niitä onnellisia. Vau. Wow. Joo. Eikä ole niitä vähän ymmärtänyt, ne on ehkä vähän yksinkertaisia, mutta ne on onnellisia. Ne on niitä onnellisia. Ne vähän niin kuin, joo. Mutta on sekin hyvä todistus. On, todella. Ja olisi se hieno todistus, kun näitä kaikki sanois meistä, että ne on niitä onnellisia. Joo. Kaikki Herran hautuun. Niin, aamen. Niin. Ne on vähän tommosia lintuja, jotka lentelee tuolla vaan taivaalla. Sitähän meidän elämä pitäisi olla, koska Jumala on rakkaus ja Jumala on vuodattanut Pyhän Henkensä kautta rakkautensa meidän sydämiimme. Kun me uudesti synnymme ylhäältä, niin silloinhan me koimme sen valtavan rakkauden. Ainakin toivon mukaan kaikki saivat kokea sen valtavan rakkauden. Minä ainakin sain kokea sellaisen hirvittävän pommin, että minä en ole koskaan rakkautta saanut kokea sillä lailla, kun normaali ihmiset on varmasti saanut kokea ja se on surullinen tietenkin. Mutta kun minä kohtasin Kristuksen ja minä sain uudessyntyä ylhäältä ja sain syntini anteeksi ja tulin putipuhtoiseksi, puhtaammaksi varmaan kuin enkelitkään koskaan ja tunsin ainakin olevani niin. Niin leijuin pilvissä ja se valtava rakkaus, mitä Jumala vuodatti sydämeeni monen kuukauden aikana, niin kyllä se oli ihan valtava. Ja ei se jäänyt minulle, koska se huokui minusta. En minä sille mitään voinut, enkä minä mitään yrittänyt. Mutta kun minä vain olin ja kuljin ja olin ihmisten parissa ja keskustelin tai mihinkä tahansa menikään, niin se huokui minusta.
Jumala oli saanut minusta sellaisen sijaan jostain syystä ja sitten se rakkaus vain vuoti ja kaikki veljet ja sisaret halusi tulla aina minun kanssani joka paikkaan ja aina kun me oltiin missä tahansa matkoilla, niin kaikki halusi tulla mun viereen ja kaikki halusi, että minä rukoilen heidän kanssaan ja kaikki halusivat tulla ja jutella ja kaikenlaista ja tällaista. Nykyään tuntuu, että ehkä se nyt pysäyttääkin minua miettimään, että oho. Ei ne tuu sitten, ne on minussa, taitaa nyt olla jotain vikaa. Mutta enhän minä silloin kenellekään kyllä mitään saarnannut. Mutta kyllä heti ajalta armiassa, sanotaanko näin, kun suuni avasin ja aloin sitten palvelemaan tässä sanassa, niin kyllä ne jotenkin alkoi minua karttamaan jo silloin. Mutta ihaninta ihmisessä on hänen laupeutensa. Ja se on yksi sellainen osa-alue, mikä meistä pitäisi näkyä ja kuulua, että me olemme laupiaita. Jaakobin kirjeessä, laupioidessa sen verran, että tämähän Luukas 10 luku kertoo tästä vertauksen siinä, missä oli se Jerikon tiellä ryöstetty, pahoinpidelty mies. Luukas 10.30 Jeesus vastasi ja sanoi, eräs mies vaelsi Jerusalemista alas Jerikoon ja joutui ryövärien käsiin, jotka riisuivat hänet alasti ja löivät hänet haavoille ja menivät pois jättäen hänet puolikuolleeksi. Niin vaelsi sattumalta eräs pappi sitä tietä ja näki hänet ja meni ohitse. Samoin leeviläinenkin, kun hän tuli sille paikalle ja näki hänet, meni hän ohitse. Mutta kun eräs samarialainen, joka matkusti sitä tietä, tuli hänen kohdalleen ja näki hänet, niin hän armahti häntä. Hänellä oli sydämessään samankaltaisuus varmaan Jeesuksen kanssa jollain tasolla. Me tiedämme monta kertaa evankeliumissa me nähdään ja luetaan, että kun Jeesuksen luokse tuli paljon kansaa, niin hän näki tämän kansan, hänen tuli heitä sääli. Ja monesti sanotaan myöskin, että kun sairaat tulivat hänen tykönsä, niin hänen tuli heitä sääli ja hän armahti heitä. Niin tämäkin samarialainen näki tämän haavoitetun makaavan siellä ojassa tai missä lie tien poskessa. Pappi, leeviläinen, olivat menneet edeltä. Mutta he eivät pysähtyneet. He eivät auttaneet, vaikka olivat Jumalan palvelijoita. Heillä oli ehkä kiire mennä suitsuttamaan, tai heillä oli kiire mennä uhraamaan, tai heillä oli kiire Jumalan palvelukseen, tai johonkin muotomenoihin, tai tämmöisiin, mitä lakikin edellytti. Mutta hankala asia sinänsä, kun Raamattu ei kerro, olisi ihan kiva, kun olisi aivan totuus tässä kerrottuna se syy, mikä heidän sydämessään mahtoi olla. Ja tämä olisi kiva ollut lukea tarkasti tästä, että siksi pappi ei pysähtynyt, koska hänen sydämessänsä oli tämä ja tämä. Tai että leiviläinen ei sen tähden pysähtynyt eikä auttanut, koska hän oli sitten sydämessänsä tällainen ja tällainen. Nämä jäävät meille arvailujen varaan pelkästään. Mutta sen me tiedämme, että samarialainen näki hänet ja hän armahti häntä. Ja hän meni hänen luokseen ja sitoi hänen haavansa ja vuodatti niihin öljyä ja viiniä, pani hänet juhtansa selkään ja vei hänet majataloon ja hoiti häntä. Mistäs me tiedämme, kun Raamattu ei kerro, että kuinka valtava kiire samarialaisella oli? Mistä me tiedämme, että kuinka kiire ja tärkeä asia hänellä olisi ollut, koska hänkin matkusti sillä tiellä? Oliko kenties, että hän oli työmatkallansa, liikeystävät siellä odottivat toisella paikkakunnalla, että hän toisi heille jotain myytäväksi tai että hän myisi heille jotain? Tai oliko kenties sitten, että hän oli ollut jo liikematkalla tai jossain muissa työasioissa ja oli palaamassa kotiin ja siellä vaimo ja lapset odottivat nälkäisenä, että isäntä tulisi tilipussin kanssa kotiin. Kun me emme tiedä. Mutta hänkin oli matkalla, joten kyllä hänelläkin jonkunlainen agenda oli, eli jonkunlainen
suunnitelma omassa elämässänsä. Mutta hän jätti sen kaiken sivuun. Hän jätti kaiken omassa elämässänsä tärkeän sillä hetkellä, tarpeellisenkin kenties. Ja muiden ja omalla kustannuksellaan hän näki, että samarialainen, tämä haavoitettu, ryöstetty ihminen tarvitsee nyt kaikkein eniten hänen apuansa. Hän vei hänet suojaan majataloon ja oli hoitamassa siellä sen illan, yön. Ja vielä sanotaan, ja seuraavana aamuna hän otti esiin 2 denaria ja antoi majatalon isännälle ja sanoi, hoida häntä ja mitä sinulta lisää kuluu, sen minä palatessani sinulle maksan. 2 päivän työpalkan hän antoi majatalon isännälle ja tämä samarialainen oli tulossa sitä tietä pitkin takaisin jonain päivänä. Ja lupasi, että kaiken mitä tarvitaan hän maksaa vielä palatessaan. Niin kauan, että tämä uhri, väkivallan uhri saa avun siellä majatalossa. Jeesus kysyy siltä lainoppineelta sitten, että kuka näistä 3 sinun mielestäsi osoitti olevansa sen lähimmäinen, joka oli joutunut ryövärien käsiin. Hän sanoi, se joka osoitti hänelle laupeutta, niin Jeesus sanoi hänelle, mene ja tee sinä samoin. Alkuperäinen lähtökohta tähän tilanteeseen oli se, että lainoppinut oli kysynyt, että mitä minun pitää tekemään, että minä iankaikkisen elämän perisin. Ei siinä ollutkaan sitä, että sinun pitää tunnustaa syntisi. Sekin kuuluu, koska kääntyminen tarvitaan. Mutta miksi tämä kertomus vastauksena onkin tällainen? Että Jeesus opettaa tämän samarialaisen laupeuden kautta sitä, että iankaikkisen elämän perimiseen liittyy lähimmäisen auttaminen. Jeesus sanoi, että mene ja tee sinä samoin. Se oli vastaus siihen kysymykseen, mitä minun pitäisi tekemään, että minä iankaikkisen elämän perisin. Jaakobin kirjeeseen takaisin, niin siellähän on tämä 2 luku ja 13 jae, jonka mainitsin perjantainakin, jossa sanotaan, että sillä tuomio on laupeudeton sille, joka ei ole laupeutta tehnyt. Laupeudelle tuomio koituu kerskaukseksi. Jonain päivänä on se päivä, se hetki, kun me olemme Kristuksen tuomioistuimen edessä. Ja kirjat avataan. Silloin meidät tuomitaan itse kukin tekojemme mukaan, sanoo Raamattu monessa kohdassa. Valitettavasti monet evankeliumin sanomat on vesitetty sellaisella sanomalla, että ketään uudesti syntynyttä ei tuomita enää Kristuksen tuomioistuimen edessä, vaan kaikki saavat pelastuksen lahjan varmasti. Mutta Raamattu ei opeta tällä tavalla. Me voimme tällä matkalla, tällä tiellämme jäädä välille. Monesta eri syystä johtuen. Ja tässä, kun tuomio on laupeudeton sille, joka ei ole laupeutta tehnyt, niin sehän tarkoittaa hyvin yksinkertaisesti ymmärrettynä sitä, että jos ei ole laupeuden tekoja koko matkan varrella lainkaan tehnyt, niin sinun kyllä sydämesi on aika kova. Kyllä minulla on kova ja kylmä sydän silloin, jos minä olen papin ja leeviläisen tavoin pyyhältänyt vain aina ohitse. Oli tilanne mikä tahansa, minkälainen hätä kenellä tahansa onkaan, mutta kun hän on tullut minun tielleni, hän on minun matkani varrelle osunut, hän on minun elämäni arkeen tullut minun eteeni jostain kumman syystä,
Ja kun Jumalan lapsilla ei ole sattumia, olen monta kertaa sanonut, että kaikki mitä sinun elämässäsi tapahtuu, sinun perheessä siellä kunnassa, sinun sukusi keskellä, siinä paikkakunnalla missä sinä asut ja siinä työympäristössä missä sinä vaikutat, kaikkiin ihmisiin mihinkä sinä törmäät elämässäsi, koko sinun elämäsi, uskon elämäsi aikana, yksikään tapaaminen, kohtaaminen ja tilanne ei ole sattumaa. Jo varhain uudesti syntymisen jälkeen Jumala opetti minulle sitä, että kaikella on tarkoitus. Ja aina, mitä ikinä tuli vähänkään normaalista poikkeava arjen keskellä minun elämäni matkan varrelle, hän opetti, että kysele, mitä Herra sinä tällä tahdot minulle puhua. Ja sillä lailla, kun piti sydäntänsä avoimena, ei koskaan tietenkään täysin, eikä joka päivä, eikä joka hetki kyennyt siihen, eikä kykene siihen. Tai Jumala odotakaan meistä vielä ihan täydellisiä. Viljokin, niin kuin totesin perjantaina, niin on vielä pikkusen, vai oliko se eilen, ihan pikkusen vielä uupuu. Ei paljon, mutta hän odottaa, että mennään sen voiman mukaan ja sen kyvyn ja sen taidon ja osaamisen mukaan, mikä meillä kulloinkin on. Me haluamme avata sydämemme, että Jumala voisi meille puhua näiden tapahtumien ihmisten kautta. Eli silloin, kun me elämme tässä ajassa, niin meille on tarkoitus. Jokaiselle on tarkoitus. Ja yksi tarkoitus on, että me harjoitamme laupeutta. Tässä mainitaan tässä jakeessa 13 mielenkiintoisia alaviitteitä. Kuten näet siellä ainakin minun raamatussani, niin on Matteus 5 ja 7, Matteus 6, 15, Matteus 18, 35 ja Matteus 25 ja 45. Autuaaksi julistus sisältää Matteus 5 ja 7 sanan, että autuaita ovat laupiaat, sillä he saavat laupeuden. Eli aivan samainen asia toistuu jo Jeesuksen vuorisaarnassa, jonka Jaakoppi täällä sitten sanoi, että sillä tuomio on laupeudeton sille, joka ei ole laupeutta tehnyt. Mutta autuaita ovat laupiaat, sillä he saavat laupeuden. Eli mitä me kylvämme, sitä me niitämme. Oletko kuullut semmoisesta raamatun opista? Mitä me kylvämme, sitä me niitämme. Eli jos me kylvämme lihasta, me lihassa niitämme. Jos me kylvämme hengessä, me saamme myöskin hengessä niittää, niin kuin sanotaan. Matteuksen evankeliumin tämä 6 luku ja 15 kertoo meille taas sitten mielenkiintoisesti toisesta aihealueesta ikään kuin, mutta se kuuluukin tähän laupeuteen. Matteus 6.15 kuuluu, mutta jos te ette anna ihmisille anteeksi, niin ei myöskään teidän isänne anna anteeksi teidän rikkomuksia. Matteuksen evankeliumin 18.35 sanoo meille näin. Näin myös minun taivaallinen isäni tekee teille, ellette anna kukin veljellenne sydämestänne anteeksi. Eli anteeksi antamus luetaan myöskin siihen laupeuden tekemiseen. Tuomio on laupeudeton sille, joka ei ole laupeutta tehnyt. Tuomio on hyvin ankara sille, joka ei ole antanut kaikkia anteeksi. Koska me olemme saaneet kaiken anteeksi, vai kun sinä uudesti synnyit ylhäältä ja tulit uskoon, niin oliko niin sinun kohdallasi, että sait vain muutaman synnin anteeksi? Oliko sillä tavalla, että sinä koit, että no minä yhden synnin sain anteeksi ja kaikki muut jäi vielä? Oliko sillä lailla, että kun sinä 60-vuotiaana tulit uskoon vasta, niin sitten sinulla oli kauhea työ, alkaa muistelemaan kaikkia sinun syntejäsi, mitä olit 59 vuotta ja 12 kuukautta vähän vajaa tehnyt? Että sinun piti käydä kaikki synnit lävitse ja sitä kautta vasta saisit synnit anteeksi, kun ne kaikki tunnustit yksitellen. Ei, vaan sinä kun tulit uudesti syntyneeksi, sinä sait kaikki synnit anteeksi kerralla.
sen jälkeen, kun me olemme eläneet tässä uskon tiellä, niin me sitten, kun me lankeamme, me sanoo, että jos, vaan me sanoo, että kun me lankeamme, niin me sitten aina pyydämme anteeksi ja teemme parannusta. Silloin me pysymme oikealla tiellä. Mutta jos me tapaamme todellakin jossain jonkun veljen tai sisaren ja muistamme siinä, että no niin, se teki minulle jotain pientä pahaa. Sitähän tässä tämä Matteus 18 kertoo meille, että se muisti, että oli 100 denaria velkaa. Otin kurkusta kiinni ja sanoin, maksa velkasi heti. Tuntuuko tutulta, että kun sinä tuolla kylillä ja aitoviirillä kuljet ja olet evankeliumissa ja sitten tulee semmoinen bala nousee kurkkuun, että kun tapaakin kaupassa sen yhden henkilön, että tuolle en kyllä uskalla mennä sanomaan mitään, tai että tuota en halua kohdata, tai sitten että minä menen tuota toista käytävää pitkin, ettei se huomaa minua. Muistuu mieleen, jos jossain kohdassa tulee joku henkilöstä puhetta, tai hänen nimensä esille, tai sitten jollain muulla tavalla, tuleekin sydämeen sellainen, että pala nousee kurkkuun. Silloin sinä toimit juuri näin. Se silloin teki jotain pikkupahaa minulle, tai sanoi minusta jotain pahaa, tai puhui minusta pahaa, tai sitä ja tätä ja näin. Tai että sinä teit hänelle. Se on merkki silloin, kun oma tunto vielä toimii ja pyhä henki meissä murehtuu, pitää tehdä jotain. Eli meidän täytyy sopia silloin, ettei ole minkäänlaista ryppyä meidän hääpuvussa. Ei ole minkäänlaista tahraa meidän hääpuvussa. Että me olisimme kelvollinen morsian sinä päivänä, kun hän meidät hakee, tulipa hän minä hetkenä tahansa. Tämä on niin yksinkertainen tämä ohje meille, mutta myös jälleen niin vaikea toteuttaa sen takia, koska meillä on tämä turmeltunut ylpeä liha, joka ei millään tahdon nöyrtyä tunnustamaan, että minä tein väärin. Minä suhtauduin väärin, minä loukkaannuin aivan mitättömästä asiaa. Tai minä taistelin ja kiivailin ja tappelin. Puolustin Jumalan sanaa, niin kuin minäkin nuorena uskon, niin voi että minä olin kiivassa. Halleluja! Ja muistan, kun minä olin nuorena, minä olin nämä raamatut opitellut jo niin hyvin, niin minä kuulin, että minä kehtaan sanoakaan, mutta kyllä minä olen edelleen samaa mieltä, mutta ehkä eri lailla sitten, mutta kyllä kuule, vaimot sai kovasti kyytejä. No katos, kuule, kun siellä sanotaan raamatussa, että kun me rukoillaan tai profetoidaan, niin vaimot peittäköön päänsä. Ja se on ihan sama kuin olisivat kaljuja. Ja kyllä minä kuule paasasin kuule jossain kotikokouksessa kuule sellaisia tulenkiven katkosia sarroja kuule siitä aiheesta, että halleluja. Oli minulla paljon rakkaita siskoja, jotka olivat naimisissa. Niin, mutta se on kuitenkin Jumalan sanassa. 70-luvulta lähtien tuli tämä vapausliike ja liberalismi ja feminismi ja kaikki ja niin poispäin. Ja pikkuhiljaa kun huomaat kirkkohistoriasta ja katsot ja vanhoja filmiäkin, niin kuinka on myssyt ja huivit on lähteneet pikkuhiljalleen pois. Mutta mitenkään se oli 1900 vuotta kuitenkin voimassa. Niin että 1900 vuotta ne kaikki usko vaimotkin Jumalan sanaa, mutta sitten yhtäkkiä ne lakkas uskomasta. Ja miehet oli sellaisia tossuja ja tumpeloita, että nekin vesitti sanan. Ja sen tähden, miksi me pidämme siinä enkeleiden tähden. Ei pahojen enkeleiden tähden. Vaan se liittyy jotenkin sitten tähän kunnioitukseen, minkä Jumala on säätänyt, se arvojärjestyksen. Jumala on Kristuksen pää, Kristus on miehen pää, mies on vaimon pää ja niin poispäin. Sehän on sanasta, eikö vaan? Ja Jumala, jos on näin sen kaiken sinne Raamattuun sanonut ja laittanut, niin jos joku toisin toimii, olipa mies tai nainen, hän joutuu maksamaan siitä. Ja jos ei tämä arvojärjestys ole perheessä kunnossa,
sitähän ei oteta niin, että laitetaan emäntä nyrkin ja hellan väliin, vaan se täytyy ansaita. Minä yritin vaimoni laittaa Herran nuhteeseen ja kuriin lyömällä Raamatulla päähän ensimmäiset vuodet. Ea-tilanne muuttui pahemmaksi vain. Kunnes Jumala minussa sai muotoa ja nöyrtymään minut siihen, että minun pitää muuttua ensiksi semmoiseksi aviomieheksi, että minä voisin ansaita sellaisen aseman perheessäni ja vaimoni silmissä, että hän alkaisi minua niin kunnioittamaan tätä sisältäpäin. Siinä on nyt sellainen mies, tuo Jumalan antama mies minulle. Ja ei silloin enää tarvi mitään tehdä, eikä sanoja, eikä muita, kun Jumala tekee sen työn. Kunnioitus tulee. Niin. Ja eikä silläkään sitten enää niin väliä ole, että onko se myssy päässä vai ei. Koska se pitää olla siellä sydämessä, se asia. Mutta niin se on, että turhaa mikään ulkoinen toimi ole, jos ei se sydämestä lähde. Mutta tosiaankin kyllä on 1970- ja 80-luvullakin nähty edelleen tätä käytännössä. Ja kyllä mä sanoisin näin, että olisit kyllä aika Jumalan nainen ja rohkea, kun vedät myssyn päähän seurakunnan tilaisuuksissa nykyään. Eihän sitä tarvitse pitää muuta kuin rukoillessa ja profetoidessa. Ja vain vaimojen. Niin, eli yleisessä rukouksessa, kun ollaan täällä. Ja julkinen rukoushetki, niin silloin julkisesti, niin silloin osoitetaan, että minä kunnioitan omaa aviomiestäni. Ja silloin Jumala kunnioittaa sitä säädettyä asetustansa ja avioliitto tulee siunatuksi. Ja minä niin kuin hyviä rukoushetkiä joskus näitä. Mä päästin kuule suoraan, että no ei ole ihmekään, kun teillä on tuo avioliitto noin. Niin kuin, näetkö mitä Raamattu sanoo? Se on sinun syysi. En vielä ollut kovin taidollinen, noin nyt ihan noin, mutta siis latasin suoraa tekstistä täältä näin. Miksi sinä nyt rukoilet sitä Jumalaasi siellä, että avioliitossa on sitä ja tätä, kun et sinä edes itse noudata sitä sanaa? Mutta kun siis totuus on näin yksinkertainen, niin se on. Halleluja. Mä näen seuraavan tilaisuuden. Kaikki on myös nyt kaikki vaivot on tässä. Ne on nyt Norolammen puheenvuoro, kun tulee. Mutta vaan kokouksessa. Ja kaikki on kuule myssypäänsä yhteydessä. Nyt tämä uusi lahkon villitys. Joo. Nyt alkaa kutsuja sulla. Kyllä tulee nyt kutsuja, joo. Nyt ne alkaa vihdoinkin tulla. Joku tommonen, joo. Joo. Nyt ne aukesi kaikki. Joo. Halleluja. No niin, heti meni rätti päähän siellä. Joo. Vähän peduinen näköisiä. Ai te rupesitte rukoilemaan nyt jo, profetoimaan. Se oli vain rukoussa profetoimaan. Niin, vain silloin kun tullaan seurakunnan tilaisuudessa esille ja sitten aletaan. Se on Jumalan sanassa. Se on Jumalan sanassa. Ja siinä on valtava siunaus kätkettynä. Joo, mutta siis en tiedä nyt mihinkään, mistä me mentiin tänne, mutta kai se oli tarpeen sitten jollain lailla. Mutta lähdin muistelemaan varmaan sitä intoa ja kiivailuja, niin mitä tässä Jumalan sanassa olen sitten tehnyt. Uskollisuus sanalle. Kyllä, sitähän se on. Mutta me ollaan kuule luovuttu tästä sanasta niin järkyttävän paljon. Meillä on mukavia keskusteluja Nikon kanssa oltu aina matkoilla kuukausia, kuule, kun on kierretty, niin aina kuule tulee jotain, että tässäkin ollaan kuule mettässä ja pielessä. On yhteensä saatu huokailla, että voi meitä. Eli niin kuin vähemmän löytyy sitä, missä me ollaan oikeassa, kuin mitä missä me ollaan väärässä. Oho. Kyllä. On niin mahdottomasti pielessä nämä asiat. Ei se ihmekään, että meillä on aika kuivaa. Mihinkähän me mentiin, mistä me lähdettiin ja missä me nyt ollaan? Herra. Ihaninta ihmisessä hänen lauteen. Niin se on. Ja köyhä on parempi kuin valehtelija. No se ei liittynyt, mä en ole semmosia. Ei, mutta kuitenkin. Kyllä. Joo, niin siinä on, mutta se on eri opetus sitten. Niin, tämä laupias samarialainen todellakin oli saanut Jeesukselta selkeän ohjeen ja neuvon, että tehdä samalla tavalla. Anteeksi antaminen, se liittyy siihen, että me teemme laupeutta. Jos emme anna anteeksi, mekään emme saa Jumalalta anteeksi. Siinähän me olimme menossa Matteuksen evankeliumin 6.15 ja 8.35. Ja sitten mielenkiintoista ja hieman peljättävää. Mikä se oli se viimeinen jae? Matteus
18, eli Matteus 25 ja 45. Silloin hän vastaa heille ja sanoo, totisesti minä sanon teille, kaiken minkä olette jättäneet tekemättä yhdelle näistä vähimmistä, sen te olette jättäneet tekemättä minulle. Ja nämä menivät pois iankaikkiseen rangaistukseen, mutta vanhurskaa iankaikkiseen elämään. Minun oli nälkä, minun oli jano, minä olin outo. Minä olin alaston, sairaana, vankeudessa, mutta kukaan ei tullut, kukaan ei auttanut, kukaan ei ojentanut laupiasta kättänsä. Eli kyllä se, rakkaat veljet ja sisaret, on aivan varma asia, että Raamatussa on oppi, joka sanoo niin kirkkaan ja kristallin selkeästi meille uskoville, että jos sydämemme on niin kova, itsekäs, ylpeä, että ei huomioi koskaan lähimmäisen hätää ja tarvetta, niin helvettiin mennään, että raikaa. Aamen. Eli tärkeämpää on se, että kun sinäkin seuraavan kerran kurvaat sinne seurakuntasi tilaisuuteen tai uskovien yhteyteen siihen hengelliseen tilaisuuteen, missä se sitten onkaan, ja pidäpä silmäsi auki ja korvasi kuulolla. Jospa sillä matkalla onkin joku, joka yhtäkkiä tienposkessa tarvitseekin sinun apuasi. Se olisi silloin tärkeämpää pysähtyä auttamaan. Kestipä se siinä 5 minuuttia, 5 tuntia tai pari päivää. Ja maksaisiko sinulle parit päiväpalkatkin, kuin että menet sokkonaan loput silmään kuin ravihevonen. Mä menen tonne nyt tonne palvelemaan tuonne seurakuntaan. Mä menen vaan nyt tonne ja mä menen kuuntelemaan, että minä itse saisin siunauksen. Ja sama pätee meidän elämäämme arjen keskellä. Että me arjen keskellä huomaisimme, kun Jumala tuo meidän eteemme näitä ja meidän elämäämme näitä tilanteita. Ja kun me haluamme auttaa, Jumala antaa meille siihen voiman, antaa siihen keinot, antaa siihen taidollisuuden, antaa siihen kaiken, mitä tarvitaan, koska se on Jumalan mieleistä. Ja mun mielestä se on tärkeää, että meitä vähän ravistellaan itse kutakin, minua myöskin. Että meistä tulisi niin uskonnollisia ja muotomenojen harrastajia. Koska mitä tämä hyödyttää maailman sielujen pelastumiseksi, tämä meidän kokoontumisemme? Tekeekö se meistä yhtään parempia uskovia, että me nyt ollaan jatkuvasti täällä sanan kuulossa, kun me olemme 30 vuotta tai 40 vuotta tai 50 vuotta tai 60 vuotta, niin kuin ja ylikin, joka on ollut jo vähän pidempään. Olemme syöneet sanaa ja saaneet sitä monessa muodossa tuhansia kertoja kuulla. Ja jos ei se mitään muotoa saa meissä aikaisiksi, jos ei mitenkään meidän elämämme muutu siitä, että se minun elämäni on vaan, että koti ja se seurakunta, koti ja se seurakunta ja arjen elämä on ihan tasaista paksua puurtamista muuten tämän maailman keskellä. Ja sinä et edes ole koskaan kertonut siellä työyhteisössäsi taikka sinun rakkaitesi keskellä, että minä muuten olen Jeesuksen oma. Ja minä haluaisin viettää iäisyyden myös sinun kanssasi. Niin kuin täällä veli sai sydämelle ihanasti nämä sanat. Siksi minä kerron sinulle tästä Jeesuksesta. Maailma katselee, että tuolla niitä rakennuksia on, tuolla ne, ja taas ne onnelliset, entiset onnelliset, voi sanoa nykyään. Siellä ne menee sinne taas. Voi että kun ne tulee pyhinä pois sieltä.
Mutta ei ne halua meidän kanssa tulla edes moikkaamaan kahvilaan, eikä ne halua tulla meidän kanssa samaan pöytään, kun me ollaan ravintolassa. Ei ne halua tulla meidän kanssa samalla työpaikalla edes samaan ruokapöytään. Ei ne halua tulla meidän kanssa keskustelemaan tämän ajan asioista, eikä ne halua meitä auttaakaan, vaikka minulla olisi paljon semmoisia tarpeita ja hätää ja tuskaa. Ei se seurakuntakaan koskaan ole meitä kyläläisiä auttanut. Omiansa se vaan vähän joskus on kuulemma auttanut. Tämmöinen on siis totuus, eikö vaan? Se on realismia. Jos me ollaan rehellisiä itsemme kanssa ja sen kaiken kanssa, mitä me täällä olemme viettäneet nämä elämämme päivät. Tämmöistähän se on aika turhaa tallaamista. Niin. Hyvä, kun tuot käytännön tasolle tätä sanaa. Järjellinen Jumalan palvelus. Niin, on käydä. Tai siis niin, esimerkiksi puhdas ja tahraton Jumalan palvelus. Jumalan ja Isän silmissä on käydä katsomassa orpoja leskiä heidän ahdistuksessaan. Amen. Ja varjella itsensä niin, ettei maailma saastuta. Jos haluat palvella oikeasti kunnolla Jumalaa, niin auta näitä orpoja ja leskiä. Silloin on onnellinen. Iki onnellinen. Autuas. Viides Mooseksen kirja 15 luku, mennäänpä lain alle. Oltiin jo liikaa armossa. Palautetaan nyt heti ruotuun takaisin. Lain alle. Viis Mooses 15. 7. Siis tämä periaate löytyy jo laista. Sieltähän nämä kumpuavat, nämä kaikki Jeesuksen opetukset sieltä vanhan liiton laista, mutta hän on niitä vähän muokkailuja. Uusi liittokin perustuu vanhan liiton lakiliittoon. Sen pohjallehan sitä on rakennettu, mutta se on kyllä paljon parempi. Se oli vain varjo. Mooses 15:7. Jos sinun keskuudessasi on joku köyhä, joku veljesi jossakin porttiesi sisäpuolella siinä maassa, jonka Herra sinun Jumalasi sinulle antaa, niin älä kovena sydäntäsi, äläkä sulje kättäsi köyhältä veljeltäsi, vaan avaa auliisti kätesi hänelle ja lainaa mielelläsi, mitä hän puutteeseensa tarvitsee. Onko siskolle tärkeä asia? Unelma ja anelma nyt vaiti. Löytyisihän siihenkin raamatun kohteen tietenkin. No niin, mutta luen uudestaan, koska anelmalta ja unelmalta meni tämä ohitse. Jos sinun keskuudessasi on joku köyhä, joku veljesi jossakin porttiesi sisäpuolella siinä maassa, jonka Herra sinun Jumalasi sinulle antaa, niin älä kovenna sydäntäsi, äläkä sulje kättäsi köyhältä veljeltäsi, vaan avaa auliisti kätesi hänelle ja lainaa mielelläsi, mitä hän puutteeseensa tarvitsee. Ja ensimmäisessä Johanneksen kirjeessähän Johannes palaa tähän samaiseen asiaan sanoen ihan selvällä suomella sitten meille Uuden liiton rakkaille pyhille. 1 Johannes 3:17-18. Jos nyt jollakin on tämän maailman hyvyyttä, eli silloin jos meillä on mistä antaa. Onhan tämä koko antamisjuttu aina semmoinen Uudessa liitossa korostettu, että annetaan jos on mistä antaa. Kymmenyslakia ei ole Uudessa liitossa enää voimassa, se oli vanhan liiton laki. Ja Jeesuskin puhui niistä kymmenyksistä vain silloin, kun hän maan päällä vaelsi fariseuksille, että te annatte kymmenystä mintuista ja näin poispäin. Ja sitä ei saisi niin kuin lopettaa, mutta laupeutta hän enemmän tahtoi. Niin se oli silloin, kun hän oli Uuden liiton puolella, tai siis ei ollut vielä Uusi liitto tullut voimaan, vaan vanha liitto, lakiliitto, Jeesus eli täällä maan päällä lakiliiton alla. Siksi hän puhui muutaman kerran kymmenyksistä, mutta sen jälkeen kymmenykset muuttuivat niin, että me anna kymmenyksiä enää Herralle, koska ei ole sitä lakia enää voimassa, vaan me annamme kaikkemme, 100%. Sitten käy niin, että antakoon kukin sen mukaan, mitä hänellä on, ei sen mukaan, mitä hänellä ei ole. Eli Jumala vaikuttaa meissä tahtomista ja tekemistä varojemme mukaan. Ja iloista antajaa Jumala rakastaa. Halleluja. Niin. Eli se täytyy myöskin tulla sydämestä. Että sinulla ei ole nurkumieli, että minulla on nyt 5 euroa, niin minä nyt tästä 2 euroa anna kenellekään. Ei kannata antaa ollenkaan. No niin, ei.
Mutta siis, että joskus Jumala voi vaikuttaa meissä jopa tämmöisessä paatuneessa ihmisessä, että minulle tulee ilo antaa Everikille 500. Oho. Joskus siis. Kaksi todistajaa. Siis mä, se oli hypoteettinen. Okay, siis joskus meille voi tulla. No. En mä sano, että nyt minulle tuli. No, mä annan sulle 100 takaisin. Okei. Okay. Tuli kaksi iloista antaa. Halleluja! Mutta jos nyt jollakin on tämän maailman hyvyyttä, hei, jos nyt jollakin on tämän maailman hyvyyttä, hän näkee veljensä olevan puutteessa. Eli siis jos sinun matkallesi tulee nyt tämä joku, jolla sinä tunnet ja näet, että on nyt joku hätä ja ahdistus ja tuska. Ja sitten sinulla on tilanne, että sinulla on mistä antaa. Onko se sitten taloudellista tai muunlaista apua, mitä tahansa, aikaasi tai näin. Niin sä tiedät, että tämä ei ole sattumaa. Tämä ei ole sattumaa. Minäkin, no, en jaksaisi näistä kyllä paljon puhua, kun on vähän menetän kaikki siunaukseni. Joo. Älä kerro. Joo, mä haluan pitää jonkun siunauksen taivaaseen asti. No, minäkin menetin yhden toista. Joo, niin juuri näin se on. Ei liikaa parane. Mutta kuitenkin olisipa sinulla nyt mikä tilanne tahansa, että jos sinulla on mahdollisuus, ja sinä tiedät, että tämä on nyt sitten niin kuin, että tämä on Jumalalta tullut, että mitä, tämä minä käytän. Niin sitten sanotaan, että mutta sulkee häneltä sydämensä, kuinka Jumalan rakkaus saattaa pysyä hänessä. Kyllä se muuten näin on, että kun sä alat kovettamaan pikkusen sydäntäsi, niin se vaan kovettuu kovettumistaan. Ja kun ensimmäisen kerran, kun sä menet ohi tilanteesta, sulla voi olla harmitus, kun sä hetken päästä heräät ja pyydät anteeksi sen öyly ja teet parannusta, sanot, oi Herra, mä en ollut kuulijainen tässä tilanteessa, anna mulle anteeksi, minä huomaan nyt, että sinä olisit tahtonut minun tekevän näin, anna anteeksi, ja silloin hän antaa anteeksi ja sanot, että minä teen seuraavalla kerralla, eli sä teet parannuksen, sä teet tupauksen, minä teen seuraavalla kerralla, ja silloin Herra koettelee sinun, antaa sinun toisen tilaisuuden ja mahdollisuuden lunastaa lupauksesi ja katsoo, että onko sinun kääntynyt se sydämessä, oletko tehnyt parannusta, ja sitten kun sä menet siitäkin ohitte, no, taas on vielä suurempi tuska ja synkkyys tulee silloin päälle ja on, voi ei, voi ei, voitko sinä Herra vielä antaa anteeksi, minä tein tämän taas. Ja sitten sinä taas lupaat kautta kiven ja kannon ja niin poispäin. Ja sitten sinä menet taas eteenpäin ja taas tulee uusi mahdollisuus ja taas sinä menet ohitte ja... Ei kun antaa. Oota, ne olla vielä. Ei ihminen noin helpolla tapaa. Ai. Niin, eli kun sinä menet tällä lailla näin, jossain vaiheessa se tuntuukin sitten siltä, että no... Paatuminen tapahtuu sydämessä. Ja sitten tulee niitä tilanteita, ja sä et enää koekaan, että sinun täytyy auttaa. Ja sitten yhtäkkiä, vaikka tulee sinun silmillesi joku, hyökkää aivan sinun silmillesi, että tuosta et voi jotain olla, oi, minä olen aivan toipumassa ja voipumassa kuolemaan, ja jos ei kukaan minua nyt auta, niin minä en selviä tästä. Vuodattaa sinun sydämessä, että minä tarvitsen, että minulla on ruoka ollut 5 päivää ja minä olen juonut vaan kurravettä ja minä en ole saanut laskuja maksettua 2 kuukauteen. Ja niin, sitten ihmettelin, että mikähän tyyppi tämäkään on. Menis pois. Niin kyllä silloin on aika huonosti asia, eikö vaan? Ja tämä on niin kuin vaarallista meidän uskovien elämässä, koska se voi kokata. Kuka tahansa kokea tämmöisen. Mutta kun me herkällä sydämellä vaellamme, jos meillä on tilaisuus, niin pyritään aina auttamaan. Sillä Jumalan rakkaus silloin säilyy meidän sydämessä. Jumalan rakkaus kuivuu pois samalla, kun me paahdutamme sydäntä. Eikä se auta sitten, että huudetaan, että Herra, anna minulle rakkautta. Tiedätkö, kun Jumala on monta kertaa heittänyt sinun eteesi sitten niitä tilanteita. Että sinä saisit sitä rakkautta osoittaa toisille. Ja antaessaan saa, Raamattu kertoo. Jos sinä siunaat jotain toista, niin silloin Raamattu sanoo, että hyvä tekeväinen sielu tulee ravituksi. Ja joka muita virvoittaa, se itse kostuu. Sananlaskut 11.25. Eli hän näyttää sinulle rukousvastauksen, kun sinä rukoilet, että anna rakkautta, niin hän antaa sinulle sen, ketä sinä nyt voit rakastaa. Rakkaus ei ole sanoja, ei ole tunteita, vaan rakkaus on tekoja. Amen.
Jos sinä minua rakastat, niin sinä teet, mitä minä sinua käsken, sanoi Jeesus. Ja sinä olet nähnyt, että paljon on rukousvastauksia tullut, mutta et olekaan huomannut. Paljon on ongelmallisia tilanteita tullut matkasi varrelle eteesi, jossa olisi ollut avun tarve. Mutta sinä et olekaan huomannut. Jumala on antanut sinulle rukousvastauksia. Sinä vain olet odottanut, että minä saisin nyt valtavan humauksen taivaasta, että minä olisin kuin pilvilinnoissa. Haa, mitä rakkautta. Oi. Valtavaa. Ei. Vaan Jumalan rakkaus tulee koskettaa siinä hetkessä niin tätä avunsaajaa kuin sinuakin. Koska sen jälkeen, vaikka se on äärettömän joskus työlästä ja raskasta ja uuvuttavaa hänen auttamisensa, niin kaikessa sen jälkeen, kun sinä olet auttanut ja olisit kestänyt sitten päivän tai kuukauden tai vuoden, niin sinulla on kuitenkin mieli, kiitollinen mieli Jumalalle, että sain auttaa. Ja tiedätkö, että sinä kirkastat Kristusta. He tietävät silloin, että tuo ihminen auttoi minua, vaikkei hänellä itsellänsä paljonkaan ollut. Hän oli itsekin vähän vaivainen ja raihnainen, mutta hän silti auttoi ja antoi avun. Kulki rinnalla ja omastansa ja vähästänsä antoi. Ja Jumala koskettaa. Jumala voi silloin puhutella ja pelastaa tämän ihmisen. Tämmöiseen palvelutehtävään meille kaikki on luotu. Amen. Kristuksen ruumiin jäseninä. Lapsukaiset, älkäämme rakastako sanalla tai kielellä, vaan teossa ja totuudessa, sanoo Jaakob 3.18. Älkäämme rakastako sanalla tai kielellä, vaan teossa ja totuudessa. Luukkaan evankeliumissa sanotaan meille 6. luvussa 35 jakeessa näin. Jaksatko vielä kuunnella? Joo. Minä kyllä lopettaisin ja lähtisin kotiin. Etkä lopeta, kun sitä varten ollaan tultu. No niin, kiitos, kiitos. No. Kiitos. Rakastakaa vihollisianne ja tehkää hyvää. Eli Luukas 6.35. Rakastakaa vihollisianne, tehkää hyvää ja lainatkaa toivomatta saavanne mitään takaisin. Niin teidän palkkanne on oleva suuri. Jos sulla on rahimo vielä, niin ota tämä käyttöön. Valtavan palkan saat sitten perille. No, rahahimo on kaikin pahan alku ja juuri. Mutta tässä sanotaan, niin teidän palkkanne on oleva suuri ja te tulette korkeimman lapsiksi, sillä hän on hyvä kiittämättömille ja pahoille. Eli tuossa vanhassa liitossa Mooseksen laissa oli sellainen, että siellä oli kun lainaa köyhille ja näin, niin sitten oli se, että sai takaisin. No sitten siellä oli pelko, että jos se on se vapautusvuosi, se velan 7. vuosi, niin että jos se on kovin siinä lähellä, niin että voi että mä joudun pian katoa, että se vielä, mitä töinään se mun velka? Joudun antaa anteeksi. Niin se oli kato vähän semmoista, mutta kun eihän siellä pyhä henki kato vaikuttanut ihmisissä. Se oli lakiliitto ja ulkoinen jumalanpalvelu. Meissä kun on pyhä henki, niin meissä vaikuttaa eri laki. Ja silloin uusi liitto on muuttanut sen. Kun me lainaamme, älkää toivokokkaan saada ne takaisin. Meidän tulee olla kerronut semmoisen kertomuksen, jonka olen kuullut. En tiedä, onko se täysin tosi. Mutta kerron sen sinulle kuitenkin, koska se sopii tähän ajatukseen. Ole sinä sen kaltainen kuin mummu. Vanha, raihnainen mummeli pikkuisessa mökissänsä. Uskova, vanhuskas mummeli. Hän aina keväällä istutti perunoita. Ja aina istuttaessaan perunoita, kun teki muutamia riviä siellä, hän aina ajatteli sydämessänsä. No minä laitan vielä muutaman rivin tähän, jospa joku toinen tarvitsisi. Ja sitten tuli naapurin isäntä syksyllä, kun perunannoston aika oli ollut. Tuli niin surkeana siellä, että vai, meidän perunat meni sinne ja tänne ja tuonne ja näin. Ja niin kävi perunasadolla ja sillä lailla. Eihän mummolla Iitalla sattuisi olemaan lainata perunoita. Iita oli jo ottanut pussin valmiiksi, kun hän oli kerran nostanut niitä sieltä ylimääräisestä ekstrarivistöstä jollekin, jos joku tarvitsee. Hän toi pussillisen perunoita, että no niin Matti, ole hyvä,
ota siis minun, no, ota siitä ja vie kotia. Minä maksan, Matti vannoi Iitalle, minä maksan takaisin, kun seuraava sato on. Minä tuon sinulle kaksin kerroin takaisin. No meni seuraava vuosi ja kanssa oli mummu siellä kylvämässä perunan siemeniä ja sitten tuli ajatus, että laitanpa muutaman rivin ylimääräistä, jos joku tarvitsee. Mm. Ja taas oli sitten syksy ja tuli tilanne, että no ei naapurin Matti tullutkaan käymään kaksin käsin kantain pussiansa siellä, vaan tuli aika surkeana taas Iitan luokse ja sanoi, että kuule tiedä mitä nyt kävi. Joo, ja kaikki meni. Se on sukulaiset tuli ja söi meidän perunan ja niin poispäin. Piti pitää isot juhlat ja meillä ei ole enää perunoita, että olisiko Iita sinulla nyt antaa perunaa ja Iita toi ja tällä kertaa vähän enemmän ja ottakaa tästä näin perätetä sillankoa. Iitan sydän oli oikealla lailla. Hän teki tämän sitä varten, että jos jollekin tulisi tarve, eikä hän edes odottanut sydämessänsä saavan takaisin. Me emme tiedä, onko tämä tarina tosi vai onko tämä vain keksitty tarina. Emmekä tiedä, jos se olisi tosi, niin sitten miten Matille kävi. Sille Matille, niin. Mutta voisin kuvitella, että siinä tulisi ja hiiliä kerättiin Matin päälle. Että kuinka kehtaa tulla kolmannen kerran pyytämään? Niin, kehtaa ja kehtaa, mutta että jonain päivänä varmaan se puhutteli niin paljon, että saattoi olla, että pelastui. Näin voi olla. Me emme tiedä. Mutta näin Jumalan sana meille paljon antaa opetusta ja tänäänkin olen saanut teille jotain siitä kertoa. Meidän tulisi ahkeroida kaikissa näissä hyvissä teoissa. Raamattu opettaa meille myöskin sitä. Paavali sanoi, että me ahkeroitsemme olla hänelle mieliksi. Ahkeroitsemme olla hänelle mieliksi. Filippiläiskirjeessä toisessa luvussa vielä muutaman raamatun kohta tähän ja sitten lopetan. Filippiläiskirjeessä toisessa luvussa sanotaan näin 12-16 jakeessa. Siis rakkaani samoin kuin aina olette olleet kuuliaiset. Vau. Olisipa muuten. Otapa nyt vastaan. Nyt. Raamattu sanoo meille, samoin, rakkaani samoin kuin aina olette olleet kuuliaiset. Jee, niin kiva, me ollaan oltu aina kuuliaisia. Mitä muuta sinulla on sanottava, Paavali? Sitten hän sanoo, niin ahkeroikaa. Ei ainoastaan niin kuin silloin, kun minä olin teidän tykönänne. Pitäisikö minunkin kirjoitella perästäpäin jotain kirjeitä teille? Tiedätkö se. Okei. Ei ainoastaan niin kuin silloin, kun minä olin teidän tykönänne, vaan paljon enemmän nyt, kun olen poissa. Pelolla ja vavistuksella, että pelastuisitte. Sillä Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sekä tahtomisen että tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Onko tuo filippiläis? Filippiläis 2:12 eteenpäin. Kiitos, kuulosti. Tehkää kaikki nurisematta ja epäröimättä. Että olisitte moitteettomat ja puhtaat, olisitte tahrattomat Jumalan lapset kieron ja nurjan sukukunnan keskellä, joiden joukossa te loistatte niin kuin tähdet maailmassa. Melkoisia tähtiä ollaan. En tarvitse mennä tähtikilpailuihin. Tarjolla pitäessäni elämän sanaa ollen minulle kerskaukseksi Kristuksen päivänä siitä, etten ole turhaan juossut enkä turhaan vaivaa nähnyt. Ahkeroikaa. Jumala vaikuttaa tahtomiseen ja tekemiseen. Eli nyt tämä kaikki asia juuri, että kun me rukoilemme Jumalaa, olipa asia mikä tahansa, niin Jumala alkaa silloin vastauksena vaikuttamaan meissä tahtomista ja tekemistä. Silloin hän johdattaa meitä siinä oikealle tielle, kun me tiedämme, että jotain mitä me olemme rukoilleet, niin sitten me alamme kokemaan vaikutuksia sisimmäisessä maailmassamme, että juu, tämmöinen nyt tulee minulle halu. Että minä nyt haluaisin tällaista tehdä. Ja silloin sinä tiedät, että kun olet rukoillut jotain sieltä päin, niin se on sinulle tullut vastauksena, Jumala silloin sinussa vaikuttaa. Ja silloin ei tarvitse muuta kuin ottaa askeleet ja lähteä liikenteeseen.
Jumala vaikuttaa ja yrittää puskea sinua. Koko hän laittaa sinun sisäiseesi maailmaasi sellaisen halun, joka on Jumalan mielen mukaista. Että sinä autat, teet hyvää tai rakastat jollain tavalla lähimmäistäsi. Sä tiedät, että tämä, jos se yhtäkkiä tulee halu, että mä haluaisin tulla Norralammille lahjoittaa omakotitalon, niin että kyllä ei tarvitse, meillä on jo niin, että, mutta jos tulee valtava halu, kato tämmöinen näin, niin sä kyllä varmasti tiedät, että se on kuule hyvä ajatus. Se on hyvä ajatus. Tai että jos sä haluaisit köyhää auttaa, joka tuolla jossain kuule on, niin haluaisit häntä auttaa ja viedä hänen ruokaa ja tehdä hänen leivonnaisia tai antaa omassasi jopa 5 euroa tai jotain tämmöistä. Tai kaupan kassalla maksat jonkun näin. Niin kyllä sä silloin päättelet varmaan järjelläsi, että no ei tänne kyllä perkeleistäkään varmaan ole. Että kyllä eikä tänne minun lihastani ainakaan, kun eihän se minun lihani tämmöisiä halua antaa. Missään nimessä minun lihani ei muuten luovu siitä Norralammelista ammukotitalosta. Eikä anna vitostakaan. Niin. Mutta kun sä tiedät, että tämä on hyvää, Jumalan mielen mukaista, niin sitten sä oot ihan varma. Ei sun tarvii heitellä kolikoita enää, että onko tämä Jumalasta vai ei oo. Eikö sun tarvii antaa, alkaa rukoilla, Herra, mä en ole nyt vielä ihan varma. Kun toinen pyytää vitosta. Niin jos siinä kadun kulmalla, Herra, kun toi pyytää vitosta, onko se nyt sinun tahtosi? Että minä annan. Joo, sä odota hetki, minä käyn nurkan takana. Joo, niin. Vaan sinä teet, sinä alat sitten siihen suuntaan ojentautumaan. Ja kun Jumala antaa sinulle sen puskun vielä pepulle, potkaisee vähän noin hellästi, että mene nyt sinne nurkan taakse antamaan se vitonen, tai että hyppää yhtäkkiä lompakko tuolta esille ja niin poispäin. Mm-hmm. Nyt sinä vain teet sitä, niin sillä lailla rukousvastaukset tulevat. Amen. Ja niin edespäin. Joo. Mutta meidän täytyy olla siinä kuulolla, että me ymmärrämme. Ja sitten tehdä tätä ahkerasti sitä juttua, minkä Herra antaa meille. Jeesuskin kuoli. Nyt tulee valtava uutinen sinulle. Ja oletko kuullut koskaan? Jeesuskin kuoli ristillä meidän syntiemme sovitukseksi ja lunastaakseen meidät itselleen. Ei vain siksi, että pääsisimme taivaaseen, vaan miksi? Tiituksen kirjeessä vastaus. Toisessa luvussa. Muualtakin löytyy. Jeesus kuoli ristillä syntiemme sovitukseksi, lunastaakseen meidät itselleen, mutta ei vain siksi, että pääsisimme taivaaseen, vaan siksi, että Tiitus 2 sanoo 11-15 jakeessa näin. Sillä Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille. Ensiksi siis se pelastus. Ja sitten, ja kasvattaa meitä, että me hyljäten jumalattomuuden ja maailmalliset himot eläisimme siveästi ja vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailmassa. Ensiksi armo ilmestyi pelastukseksi meille, että me pääsemme pelastuksen tielle tavertamaan kohden sitä päämäärää kohden. Ja sitten puhdistaudumme siinä kaikesta saastasta ja liasta ja synneistä me matkan varrella, kun me pyhitymme Herran armosta, kun me olemme kuuliaisia hänen sanalleensa ja ojentaudumme sen mukaan. Ja hylkäämme maailmalliset himot. Eläisimme silloin vanhurskaasti, siveästi ja jumalisesti nykyisessä maailmassa. Olisimme Kristuksen tuoksuna tämän maailman keskellä. Odottaessamme autuaalisen toivon täyttymistä, sitä mistä täällä tuli puhetta. Jeesus voi tulla sinä hetkenä, minä sinä et luule. Vaikka Norralampikin kovasti tietää Raamatusta ja luulee tietämänsä aivan kaiken kohta melkein. Niin, ei todellakaan. Mutta on ymmärtänyt sieltä viimeisistä päivistä jotain opetusta ja opettaa aina siitä Kristuksen palvusta, että sitten ensin on kaikenlaiset ahdistukset ja sitten on kaikki tuomiot ja sitten on kaikenlaiset pasuunet ja sitten on simetit ja kaikenlaiset. Että Jeesus tulee vasta sitten. No niin, se Norralampi aina höpöttää. Mutta silti Raamattu sanoo Norralammellekin, että sinä hetkenä, jona sinä ja te ette luule. Eikä minäkin voin olla väärässä, eikö ihmeellistä. Niin, mutta mä oon iloinen, jos mä oon väärässä näin päin. Koska mä myös opetan joka hetki ihmisiä valvomaan, että jospa Jeesus tuleekin tänä iltana. Tai huomenna. Mutta hän tulee varmasti meidän itse kunkin kohdalla yllättäen.
mutta sitä kohden, odottaessamme autuullisen toivon täyttymistä ja suuren Jumalan ja vapahtajamme Kristuksen Jeesuksen kirkkauden ilmestymistä. Halleluja! No jotta, tulis pian. Hänen, joka antoi itsensä meidän edestämme lunastaakseen meidät kaikesta laittomuudesta. Ja mitä sitten sanotaan? Miksi hän meni ristille? Ja puhdistaakseen itselleen omaisuudekseen, omaisuudeksi kansan. Me, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Ahkeroitsee. Niin, joka kansa, hän omalla verellänsä osti meidät itsellensä omaisuudeksensa. Omaisuus kansaksensa uudessa liitossa kuuluvat kaikki messiaaseen uskovat juutalaiset ja pakanat. Mitä tämä tarkoittaa ahkeroitse? Tarkoittaa sitä, että ahkera olet siinä hyvien tekojen tekemisessä. Aamen. Eli kun rakastat koko sydämestäsi, kaikella voimallasi ja kaikesta sielustasi ja mielestäsi Jumalaa, eikö se tarkoita sitä, että minun koko elämäni olemukseni kuuluu Jumalalle joka päivä? Että minä annan joka päivä elämäni Jumalan käyttöön, jos hän tarvitsee sitä. Niin, koska voi olla joku vapaapäiväkin välissä. Ehdottomasti on. Koska hän sanoi, että kuutena päivänä tehkää työtä ja seitsemäs on teille sapatti, lepopäivä. Mutta ei sellainen kuin vanhan liiton sapatti. Mutta lepo on tälle ruumille yksi kertaa viikossa tarpeellista. Ja minä olen monta kertaa kärsinyt siitä, etten ole muistanut sitä. Mutta muista tässä, että ensiksi pelastukseksi armo on ilmestynyt, että päästään sille pelastuksen tielle ja sen jälkeen siellä meitä puhdistetaan saastoista, kaikista maailmallista himoista ja pikkuhiljaa me pyhitytään ja tie meillä käy koko ajan kapeammaksi ja kapeammaksi ja kapeammaksi, koska me emme haluakaan enää lavealla tiellä vaeltaa. Ja meille riittää se Jeesuksen antama kapea tie, jossa me saamme olla hänelle kuuliaisia. Herkällä korvalla, herra mitä sinä nyt, kun tuli tollainen kaveri tuolla eteen minulle tänään supermarketissa, mitä sinä nyt minulle tahdot puhua? Kun hän kaiveli kaikin maailman taskut lävitse ja sanoi, että minä unohdin lompakon. Niinhän se on, voi että, ja perheelle tuli ostettua nyt nuo tavarat jo tuosta. Vienkö minä nyt takaisin? Kassaneiti sanoi, ei tarvitse, minä voin viedä ne. Ja sinä olet siinä perässä kököttämässä ja pullottaa lompakko siellä, että on aivan setelitukkoja täynnä siellä. Ja ei ole kaikki mahtunut lompakkoonkaan ja osa on kädessäsi jo valmiina, kun meidät maksaa. Ja sinä törrötät perässä seuraavana, mitähän sinä nyt herra minulle tarkoitat tällä puhua. Ehkä hän on sinut juuri siihen laittanut, että sinä voisit osoittaa Kristuksen rakkautta ja sanoit, että voi rakas ystävä, minä voisin nyt maksaa nämä teidän ostoksenne, kun ei niitä nyt tuon enempää ole, niin tällä kertaa, että pääsette nyt viemään ne rakkaille perheelle. Siis kaikkea tällaista ja ihan mitä vain elämässä, kun sinä olet siellä tiellä, niin kuuntele, katsele, kysele. Haistele. Maistele. Ja kuule, kun sä tällaisille asentille lähdet, niin sieltä kohta kuin pieni äverikki. Halleluja! Sä kuule näet niitä ihmisiä, sä törmät, ne tulee sun eteen. Niin, sun tarvitse etsiä niitä, vaan sä törmät, niitä tilanteita tulee. Kyllä mäkin oon jotain kuunnellut. Mä huomaan, että sä oot oppinut. Sä oot paljon opettanut mua. Siksi Jumala on laittanut meidät yhteenkin. Älä nyt. Älä mene liian. Sä opetat mua ja mä opetan sinua. Jumala. Niin, niin silloin sinä toteutat Jumalan kutsuasi siinä, missä sinä on valittu, kutsuttu palvelemaan. Ei se ole mikään joku korkea-arvoinen tehtävä tai joku hieno nimike tai tällainen. Tai jossain seurakuntarakennuksessa siellä kuorossa töttöröö. Tai jotain, minun nyt kolehdin kädellä. Tai ihan mitä, nekin on ihan hyviä juttuja. Mutta paljonko se hyödyttää tuonne maailman ihmistä? Mutta ajattele, miten paljon se hyödyttää, kun sinusta ja minusta muokkautuu Kristuksen muodon mukaista ihmistä pikkuhiljalle. Ja tuoksu, ei se lemu, että no nyt se helluntalainen tuli taas tuon pyhän. Kyllä me tuo tiedetään. Ennen se oli semmoinen, mutta nyt se on puolta pahempi. Anteeksi, kun minä nyt alan menemään tällaisiin. Minun pitäisi pysyä pyhänä ja vakaana.
Olenhan sen tämän parannut saanut. Niin. Sulla on vapaus leikata. Ymmärrä. Ei kyllä varmana leikkaa. Tätähän ei julkaista ollenkaan. Minun maine ja kunnia menee vielä. No ei, okei. Mutta ymmärrä hei. Kyllä me ymmärrän. Ai että, se olisi ihanaa. Voin sanoa, että Jumala laittaa ne ihmiset uudestaan niin. Ja uudestaan, kunnes tajua, vaikka viidennen kerran, miksi tuo nainen aina tai mies tulee mun eteen, niin se on Jumalan juttu. Mutta jos mä jatkan vielä. Totta kai. Jos sallit. Joo, leikkaat pois tuon. Mun pitää leikata aika paljon, kun sä oot siinä noin, sun jalatkin on pitkään, niin on hassun näköistä, kun jätän sun tennarit siihen vielä. Alright, no niin, elikkä. Nyt me ymmärretään, että meidät on valittu sen tähden, että emme menisi taivaaseen tästä heti, vaan että me olisimme täällä valona ja suolana ja näin ihanasti toimisimme täällä maailman keskellä. Sitten hän sanoo Paavali Tiitukselle muista, puhu tätä ja kehoita ja nuhtele kaikella käskyvallalla, älköön kukaan sinun halveksi. Eli näin, tämmöisillä sanoilla nuhdellaan tänään. Tiituksen kirjassa tiedätkö, että 6 kertaa Paavali puhuu näistä hyvistä teoista. Tiituksen kirje, mitä? Se on aika lyhyt. Oho, 3 lukua. Elikkä 2 ja vähän 3 sivua. Suurin piirtein 2 sivua pitkä. Ja 6 kertaa Paavali puhuu hyvistä teoista. Ensimmäisen kerran ensimmäisessä luvussa 16 jakeessa he väittävät tuntevansa Jumalan, mutta teoillaan he hänet kieltävät. Teoillaan he hänet kieltävät. Eli joku uskovainen sanoo, että minä olen uskossa, joo, mutta sen teoillaan kieltävät. Eli ne ei ole minkäänlaisia tekoja. Se on sama kuin Jaakobihan siellä sitten sanoo, että usko ilman tekoja on kuollut. Näytä sinä minulle uskosi teot, niin minä näytän sinulle teoistani uskon. Eikö se jotenkin näin mene? Eli nämä oli niitä, jotka väitti tuntevansa Jumalan, mutta teoillaan he hänet kieltävät. Sitten toisen kerran. Toisen luvun 7. jakeessa hän sanoo, aseta itsesi kaikessa hyvien tekojen esikuvaksi. Eli ne, jotka siellä palvelee Herran seurakuntaa, niin ne pitäisi olla kaikkien niin kuin esimerkkinä. Eiks vaan? Seurakunnan paimenten. Ensimmäisenä on ollut tuolla menossa. Antamassa omastansa, ajastansa ja palvella ihmisiä, lähimmäisiä ja osoittaa Kristuksen rakkautta. Aseta itsesi kaikessa hyvin teko esikuvaksi, olkoon opetuksesi puhdasta ja arvokasta ja niin edelleenpäin. Kolmas kohta oli tämä, että joka Jumala oli puhdistaakseen itselleen omaisuudeksi kansan, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Ja sitten 3 luvun 1. jakeessa muistuta heitä olemaan hallituksille esivalloille alamaiset, kuuliaiset, kaikkiin hyviin tekoihin valmiit. Ja sitten 8. jakeessa, tämä sana on varma ja minä tahdon, että sinä näitä teroitat niin, että ne, jotka Jumalaan uskovat, ahkeroisivat hyvien tekojen harjoittamista. Nämä ovat hyviä ja hyödyllisiä ihmisille. Ja viimeisen kerran 14. jakeessa, oppikoot meikäläisetkin tarpeen vaatiessa harjoittamaan hyviä tekoja, etteivät jäisi hedelmättömiksi. Tiedetään, kun Jeesus sanoi hedelmättömyydestä. Kuiva oksa poikki tulee. Mutta muista se, että annat vain itsesi Jumalalle. Tässä olen. Tee minusta laupeuden astia. Että voisin harjoittaa laupeutta. Ja anna minulle kaikki, mitä tarvitaan, että minä voisin välittää sinun rakkaudesi. Aamen. Kiitos tästä käytännön tasolle tulevasta opetuksesta. Kiitos herralle. Se tuli hänelle. Niin. Sinä olit välittäjä. Välikäsi. Välimies. No niin. Nyt jokainen täällä oli ja tietää, mistä on kysymys.